sanoo Timon mietteet. Joo, no tässähän tämä heti joutui fyysistä työtä tekemään, lihakset pumpissa ja rannalle chikeä pokaamaan. Just näin. Meillä ainakin on ihan semmonen aika kivaa fiilis. Se on semmonen tarpeeksi lunni paikka just, että ei oo semmonen. Vaikka jouttiin nostelleen heti isoja painoja. Kun ne katsoi kaksi karskia suomalaista miestä tää perkele, laitetaan pojat nostamaan. Kyllähän me nostettiin sitten. Vähän tiukkaa teki, mutta ei me kerrottu niille. Verisuonet pullistuu päästä irti. Mä kävin ostamassa kirjan. Mutta ei minua kiinnosta, kun minulla on tietokone, niin mitä minä kirjalla teen sille? Meikä maja. Meikä maja. Tää on meikä kuisti. Kaikki tää on mun. No puut me näkeltiin Timon kanssa tohon tänään. Tässä on meidän portaat. Hän siis rakentuu tää ympärille dormia ja huoneita vieraille. Ja me rakennetaan ne. Tässä on tää baari. Ja tässä on meikän mesta. Pakko sanoa, että aika makea fiilis sain. Oon saanut tehtyä niin paljon tänään. Semi poikki. Justiin join oman tekemän ensimmäisen cappuccino kahvin. Ja sekaan laitoin vielä vähän Baileysia. Ja uusi jakso Ritarin matka on latautumassa. Mäkin joutuu vähän tinkimään laadusta, koska täällä tosissaan ei ole nettiä ja mäkin joutuu ostaa kaiken netin, mitä käytän, niin se maksaa gigatavulta noin 70 senttiä. Eli sori. Mutta ollut tosi laiska editoimaan tätä pätkää. Tämä on ollut tosi raastava pätkä itselle editoida jostain syystä. Tässä on niin paljon henkilökohtaisia juttuja ja samalla niin paljon tunnetta mukana. En tiedä, mutta tämä on meidän uusi paikka. Me ollaan siis nyt täällä näin. Missä ollaankaan? Mä oon tuolla suomalaisena työukkona purkkaa alkoholismin paineita. Timolla tuli ryypättyä eilen useampi tuoppi, niin Timo päätti lähteä töihin heti aamupalan jälkeen, että Eläkö hommia? Vai mitä, Timo? Joo. No niin, Arto. Niin minä sanoin. Tässä on meidän autotalli. Tässä me pidetään taukoa. 5 minuutin välein. Tunnin, 1,5 tunnin välillä. Niin. Tuosta me laskettaa montako tuntia me ollaan tehty töitä. Perkele. On se raskas. Ei ole kyllä valkoisen miehen hommaa tämä. Sen takia me täällä rusketutta. Mitä tuo röyhtäis? Homma menee mielenkiintoiseksi. Täällä alkoi yhtäkkiä niinku tuulemaan ihan helvetisti. No ehkä joo. Tänne tulee varmasti semmonen torpedomyrsky, vai mitä? Mua pelottaa. Ranta on tyhjä. Perhana, tämä on hyvää meille suomalaisille, kun lähetään uimaan. Nyt on jännä tilanne. Tuolla jo sinne torpedon tulossa, kun kohta saattaa. Ollaan Timon kanssa menossa uimaan. Onko tuo tsunami? Ei oo. Minua ette vie! Voi juman kekki! Vittu mikä teki! Ei! Kuka nyt? Kyllä auto halkee! Anna tulla!
Sitä asti kun me tultiin tänne, niin tuota Sonnia se ei ole kiinnostunut vittuakaan kyllä mitkään. On se vaihtanut paikkaa vissiin kerran, mutta muuten se on aika samassa. Oliko tuo periaatteessa niinku viuhahdus, koska tuota muslimin näytä tippasen huntuun? Se oli. Harmiko mä en näe? Joo. Pikkulen, että on sekaisin kuin Timo. Ei nyt niin sekaisin ole. Käspä. No niin. Raatio poista. Poista Skorpio. Köttämys viina. Kirves jää perhe. Oi vittu! Nyt se meni sinne. Oi paska, nyt se pistää Timo sinne. Ei piste, kun minä olen sen kaveri. Minä vaan vähän toki sitä kepiä. Sinä sen takia otit Lapiolaa sitä. No. Ei mennyt ihan niinku opetettu. Kai se nytten pistää, mitä viimeistä. Joo. No en minä nyt tuonne enää halua. Minä ajattelin no mitu peltiromot tosta ottaa, mutta en ota. Kattokaa nyt, kun se illu keskittyneenä loppaa siellä noita tiiliskiviä. Timo! Me ollaan Timon kanssa päästy pikkuhiljaa tähän työnmakuun ja huomattu, että mistä tämä homma on kotoisin ja miten tätä hommaa pitää duunata. Siellä ottaa puut, mutta Timo on hakemassa meille kaljaa. Se nopeuttaa meidän työtehoa, koska me olemme suomalaisia. Ja siis niin. Työpäivä. Työmiehen päivä. Milloin pääsette oikeasti katsomaan sohvaa väärinpäin auringonpaisteessa? Ei ihan joka päivä pääse. Tää on ihan mahtavaa. Timo on ihan fiiliksissä. Ylä Riosen kanssa. Sä ajat kahvitauolla. Kaappaita. Huomaa omaa. Pelää tunnin lähelle. Sataa vettä, vettä, pura vettä. Timo! Hyvä, Timo! Tyymähän se töitä tekee tämmöisellä kelillä. Onneksi mekä sai tänään baarin vuoron tuota. Mä en oikeesti pystyis nyt mihinkään fyysiseen työhön. Joten se on baarin takana meikällään. Kattokaa ihan mitä Timo on täällä rakentanut meille. Tää ei vielä rakentanut, mutta rakentelee tässä. Semmosta pyykkiteliin. Katsotaan mitä sitä tuli. Siihenhän se netisti tuli. Näppäräteliini. Oikein hyvä. Kattokaa nyt miten rennosti Timo ottaa. Tämä rennomia ei voi olla. Tämä on se Timo melkoinen työukkolut tänään. On kyllä töitäkin tehnyt. Eikä ole. Mitään muuta kuin laisk... Puita ja pyykkitä, niin ne on ihan tarpeen. No niin, se on kun se on siinä. Juon talon keskeltä kuukujen.
Niin perkele. Isät ylpeinä katsovat poikiaan. Työttömyys viile. Terves. Murheellisten laulujen maa. Päivä töitä tees, joka ainoa aamu. Seitsemäksi meen. Tekentemä siksi vain, koska kulta sä jaksat olla mun oma.